Jos olet ollut pitkän poissa työelämästä tai sinulla on haasteita esimerkiksi kielitaidon kanssa, matka kohti työelämää voi alkaa kevyesti kuntouttavalla työtoiminnalla. Kuntouttavassa työtoiminnassa työskennellään kevyemmin kuin kokopäiväisessä työssä tai työkokeilussa. Tilanteestasi riippuen kevennetty viikko voi tarkoittaa yhdestä päivästä 4 päivän viikossa. Kuntouttavan työtoiminnan työpäivä on myös lyhyempi kuin kokopäiväisessä työssä. Työpäivän kesto voi olla esimerkiksi 4 tuntia päivässä. Osaamisestasi riippuen pääset työskentelemään esimerkiksi kädentaitojen, kauneudenhoidon tai kiinteistöalan parissa. Joissakin paikoissa voit myös suorittaa osan ammatillisesta tutkinnosta. Kuntouttava työtoiminto alkaa 3 kuukauden jaksolla. Tämän jakson aikana saat käyttöösi bussikortin työmatkoja varten. Lisäksi työpäivinä sinulle tarjotaan ilmainen lounas ja kahvi. Sinun ei tarvitse siis huolehtia ruokailusta työpäivien aikana tai siitä, miten pääset kulkemaan työmatkat. Moni kuntouttavan työtoiminnon paikka tarjoaa myös suomen kielen opetusta. Tavoitteena on, että kuntouttavan työtoiminnan aikana pääset takaisin työllistymisen polulle ja sitä kautta työelämään. Tavoitteena on myös se, että suomen kielen taitosi on kehittynyt siten, että pystyt käyttämään kieltä sujuvammin. Kuntouttava työtoiminta on usein ensimmäinen askel, jonka jälkeen suunnittelet yhdessä oman valmentajasi kanssa jatkotoimenpiteitä. Voit esimerkiksi jatkaa opiskelemaan tai osallistua työkokeiluun. Kuntouttava työtoiminta alkaa osaamiskeskuksesta, missä sinulle etsitään sopiva paikka työtoiminnalle yhdessä oman valmentajasi kanssa. Kuntouttava työtoiminta mahdollistaa sinulle sujuvamman ja kevennetyn siirtymisen takaisin työelämään. Töistä saat uusia ystäviä, opit suomen kieltä ja muita uusia taitoja. Näistä kaikista asioista on apua sinulle myös jokapäiväisessä arjessasi.